Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa takaisin Far Skyn pariin. Joten mä en enää muista, onko täällä vielä yö. Toivottavasti täällä ei oo. Okei, sä siellä, älä tule sieltä. Älä yritäkään. Mä en oo varma, onko täällä enää yö. Mä veikkaan, että se on niinku mennyt jo, se yö. Joten se on hyvä juttu meille. Koska me päästään taas menemään eteenpäin tekemään vaikka mitä hauskaa. Kuten kerran mä en ironia niinku... parasta ikinä. Okei. Mennään hakemaan toi kulta tuolta. Oliko tää kulta muuten täällä viimeksi? Mä en oikein muista. Sä kävit vähän lähellä. No, please. Älä tapa mua. Se on jännä, että ne ei tajaa niinku... Ai niin, tää oli se paikka, mistä mä en löytänyt tätä kulta. Että niinku, mitä ihmettä? Missä se on? No, sitä ei oo olemassa. Tää valehtelee mulle tää kartta. I hate it for it. Mutta! Tuota. Mut tosissaan pitäis nyt löytää jotain niinku esimerkiksi just tää vihreitä. Mä haluaisin löytää just jotain... Ah, sandia! Mä haluaisin, mitä ihmettä mä nyt keräsin? Okei, tosta otetaan vähän koalia matkan. Niin mä en tiedä oikein tiedä yhtä, että mitä ihmettä, mistä mä saisin sitä vihreitä paskaa. Tai jotain vastaavaa, mitä nyt kerro. Onks mä niinku... Mä yhtään tiedä niinku, että... Miten mä saan niinku otettua näitä? Mä en niinku, en yhtään tiedä. Hetkinen. Onks tää toinen base vai käännyks mä vaan ympäri ja mä tulin tänne takaisin? Varmaan tulin vaan tänne takaisin. Joo, mä varmaan vaan tulin takaisin. Ei tämä uusi base voi olla. Häh, aika jännä. Mä kiersin ympyrän. Lol, ei ollut kyllä yhtään tarkoitus, mutta whatever. Okei. Okay. Tota. Laitetaan taas näitä tänne. Bopop. Ja sandia. Mä en oikein tiedä mitä mä sillä teen, mutta whatever. It's cool to have it. Ja mulla meinaa nyt toi loppu tuo ruoka. Ja nuo ei oo näköjään vieläkään edes tullut kai valmiiksi. Ei. Oh vitsi, multa loppuu ruoka ennen kuin mä kerkeen mitään tekemään. Mun pitää tehdä nyt weaponeita kyllä nopeasti. Iron spear. Okei. Okay. Me tehdään iron spear. Koska why the fuck not? Nope. Vaan sinne. Me saadaan tehdä knifeikin. Me tehdään iron spear. Eli jep. Hell yeah. Sitten me tehdään knife. Täällä on damage isompi, mutta mä veikkaan, että toi on hitaampi niinku lyömisväline. Joten tehdään vielä knife. Ihan varmuuden vuoksi. Koska mä haluan nyt lähteä yrittämään olla hakeen verta ja kyyneliä. Okei, katsotaan. What? Miten mä käytän? No tota mä käytän tolleen, okei. Gotcha! Yeah! Nyt mä oon rampake! Kuulkaa! Yeah! You die! Yes! You do! Sinäkin! Wait, what? Oh, totta kai! Siis... totta kai se tolleen tehdään, vittu! Niinku... Sami on idiotti. Ai perkele! No! Mikä? Hoi! Come on! Come here, bitch! I'm gonna kill your ass! Come on! Missä sä oot? Where are you at? Oh no! Okei, mä menen pois. Mä tapoin sut! How about that shit? Se oli parrakuna! Hyvä! Mä tapoisin! Vittu, mä oon mestari! Yes! Okei, mennäänpä sitä nyt takaisin. Okei. Syödään. Bleh! No niin. Miten mä käytän tätä iron spearia? Mä en oikein okay, hiffaa tätä. I don't get it. Tää ei niinku halua equip. Olipas hyödyllinen tehdä tuo, ja mä en saisi mitään tehtyä sille. Mutta nyt, me saatiin vähän kalaa, joten pistetään kalat tonne tulemaan. Ja sitten tätä vihreätä juttua on nyt hyvä, että meillä on. Niin me saadaan viimeinkin, mä pääsinkö mennä hakemaan vähän dörttiä? Saanko mä ihan tästä vaan? Ei, dörtti pitää olla se ihme läjä. Tuolla! Siellä on dörttiä. Let's go hakemaan dörttiä. Jees! Joku ui tällä lähettyvillä. Toinen parrakuna! Come at me, you bitch. Come on, die, you bitch! Ei sitten. Hyvä. Meikki kauas musta. Mitä tulee se päälle? Come on, you bitch!
Come here, bitch! Mä kyllä haluan kuolla, Äkki perkele! Come on, you bitch. Ah! Oh no. Oh no. Oh no. Missä mun base on? Siellä! Oh no. Oh no. Hei! No! Fuck! You were killed by a barracuda. You dropped all of your items on the floor. Hyvä minä! Mutta onneksi meillä on noin lähellä tota meidän basea, niin mä saan ne haettua. Mutta joo, nyt tuli ainakin se selväksi. Minne mä ne pudotin? Tuossa! Siihen pieni risti, hauska. Take all, kyllä. Okei. Eli täällä taitaa olla ehkä yö. Koska toi parrakuna kusipää tuli heti mun päälle, kun mä lähdin tästä niinku poispäin. Saatanan kusipää. Luulee, että sen saa minua, mutta mun pitää nyt saada tätä dörttiä. Se on hyvä toi niinku toi äänimaailma, että miten sä kuulet, jos joku niinku tulee sun päälle. Joka on tosi kiva, että se ei oo vaan niinku sille, että ne voi vaan yllättää sut. Joten me pitää tehdä lisää noita plant potteja just sen takia, että mä saan tehtyä näitä niinku lisää laitettua ruokaa tulemaan, koska tää ruoka muuten on vähän... No, you son of a bitch. Meinasin yrittää olla ilkeä. Yes, me saatiin kalat. Mä en nyt en tiedä tosta spieristä kyllä ei helvetti mitään. Miksei niinku... Se ei vaan anna pitää mua sitä käes, joka on niinku... Okei, okay, whatever. Okei, okay, mitäs tää nyt tää extractor? Tää niinku näytti jotain tekevän niinku... Entäs mä... Okei, se on tollanen. Okei, se kerää itsensä niinku tavaraa. Herran jessas, miten siistiä. Mä en tiedä tota kiva. Okei, otetaan noin kaikki. Koitetaan tehdä meille tuolla. Plant pot. Yeah, boy. Meillä on toi... Me voitais tehdä toinen. Yes! Ja mennään pistämään meidän farmia tässä pystyyn. Hop. Okei. Okei, mun piti se laittaa tänne. Pop. Ja pop. Okei, pistäis tohon ja tohon. Yes! Se pläntetään se potetta. Mä en voi vieläkään noita harvestaa. Onks mulla mitään, mitä voisi laittaa? Seaweed, fertilizer, dirt. Mulla ei ole mitään seedejä, mitä voisi laittaa. Voihan kusinen pylly. Voihan harmi. Okei. No tuo me kyllä laitetaan. Mä en nyt oikein tajua tota spearia. Mun pitää ottaa selvää seuraavaan jaksoon, että... Mitä ihmettä mä teen tolla saklin spearilla, kun mä en vois sitä käyttää? Onko hyödyllinen niinku itemi? Okei, pistäis nää nyt takaisin tänne, että mä nyt en oikeesti hävitä näitä. Pop, pop. Okei, tossa ei mahu enää. Siirtäis tänne. Ei! Vaan tonne. Ja tuo annetaan olla. Ja toi spear nyt on miten? Siis kun tossa lukkee nyt equip. Equip. Mutta ei niinku equippaa sitä. Mä en ymmärrä. Eli mä voin laittaa ton... ton. Mä kyllä niin haluaisin tehdä joku paremman aseen, koska toi knife ei oikein toimi. Copper spear. Spear gun, oh yeah! Mä saadaan tehtyä spear gun, herranjumala. Mut onks siitä mitään järkeä, koska mä veikkaan, että mulla ei mitään niinku... Mitä spear? Pitääks mun tehdä tähän ammukset itse? Fire spears. Miks mä en saa tätä? Mulla puuttuu 2 ironia, vai ihan perhana. Okei, okay, mun pitää hakea ironia. Toivottavasti nyt kukka kusipäin tuu mun päälle. Ironia siinä on lähellä. Mä yritän niin pitkään, että kun joku kusipää tulee mun päälle, niin mä niin pitkään, että otan tästä. Voisin kyllä laittaa mun valapale, ottakaa hetki. Koska mun naamasta tulee huonot puolet esille, kun mä... Okei, te ette oo ilkeitä. Ette oo ilkeitä. Entäs mä tapaan teidät, ootte sitten ilkeitä. Come on! Okay. Hai. Ai saatana, no.
I'm bleeding. If I don't stop that, I'll attract the predators around here. Okei, okay, mä siis voin bleedata. Find a way to make a bandage. Okei. Okay. Pandake. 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 Mun pitää. I have them. Mulla on niitä. No niin, tosta. Noin. Okei, okay, tässä voi siis ruveta niinkun. Tässä on yllättävän paljon. Yeah! Ja tonne ja. Yeah! Mä korjasin itseni. Mut siis joo, tässä on kiva tämmönen tota juttu, että sä niinku voit myös niinku bleedata ja sit sä tota. Okei, okay, katsotaan mitä tää nyt tekee. Yeah, mulla on spearkan! Niin tota, mä pystyn niinku nyt tota. Niin pystyy niinku tulemaan verta susta. Ja sä niinku sitten bleedaat ja sitten tota kaikki on persestä. Oh, ei mun pitänyt syödä. Mä oon idiotti. Mun piti mennä tänne ja laittaa tonne yksi potato. Yes, koska mä söin sen yhden. Voihan hitsin pimpulat. Niin sä voit niinku ruveta verta vuotamaan ja sit sä niinku attractat kaikkea. Okei, nyt siellä on yö. Nyt se näkee ihan selvästi, että siellä on yö. Siellä oli äsken paljon kirkkaampaa. Miksi ne kusipäät silti hyökkäs mun kimppuun? Kyllä tekis mieli silti mennä tänne ja testata mun speargania. You son of a bitch. Mä pysyn tässä lähellä, että mä pystyn vaan hyppäämään tonne sitten. Vähän aisto. Pupu! Häpuski! Okei, okay, multa loppu spear. Se oli hyödyllinen. Miten mä teen lisää spearia? Oho, sen takia mä en voinut niitä ekuipata, koska ne spearit on näitä varten. Blaas! Hyvä Sami. Vitsi, sä oot idiootti. Voin tehdä kaksi näitä. Sitten voin tehdä näitä kolme. Ja mielelläni. Ja mites mä tota sen tuota. Mitenkäs mä sen reloadaan? Aa, niin mä ekuippasin sen ja se on sillä selvä. Yes. Okei. Okay. Mä alan nyt pikkuhiljaa ymmärtää tätä peliä, joten älkää väli, älkää huoliko. I got it. Haluuks mä tappaa ton mantisrin? Herra jumala, teitä on monta. Yeah! Kill your ass! Tuliks susta ees mitään? Oh no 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 no! Se tulee! Se oli pelottavaa, kun ne kiertää oikeesti niinku kääntyy hirveen nopeeta tahtia tulevan päälle, niin hyi. Okei, okay, tää tekee hyvin damage. Se on nyt hyvä juttu. Mun vaan pitäis saada lisää tota ruokaa, mun pitäis saada lisää tota. Tää yö on niin masentava. Eikä tässä mitään mahdollisuutta niinku pidentää tai lyhentää tää yön pituutta, koska tämä on niinku niin puuduttavaa ootelemaan tässä. Okei, okay, otetaan asian rauhassa. Sinä hai siellä. Sinä juuri, me pois. Ush! Mulla on drilli eikä pelkä käyttää sitä. Okei. Okay. Meillä on vähän paremmat jutut, koska me nyt ymmärretään, mitä me pystytään tekemään. Elikkä mun pitää tehdä myös näitä ekstraktoreita sen takia, että mä pystyn sitten viemään niitä eri paikkoja. Sitten ne kerää mulle tota noita resursseja, joka on tosi kiva. Koska sit mun ei tarvi niinku koko ajan itse hakemassa niitä. Sitten me voitais tehdä periaatteessa parempiakin oksygen sylintereitä. Mutta herra jumala, tää yö, menetkö pois? Tuolla ehkä vähän kirkastuu jo. Ehkä. Tuolla ulkona ei kyllä näe yhtään vitja mitään. Täällä ei näe yhtään ketään tällä hetkellä, paitsi mantisreita. Ja niissä mä en edes saanut mitään! Mä kulutin. Oh no! Hai, vittun! No! No! Sakliini tuli heti, kun minä niinku lähdin uimaan. Miten? Onpas aika persettä. Tää on uusi musiikki, mikä nyt kuuluu, tommonen hiljainen bum bum.
Tässä ei vaan voi muuta mitään muuta kuin ootella. Joten... Onpas kiva. Onpas tämä tosi kiva. Tuolla on kultaa. Mä haluan hakea sen. Wow, mehän pois. Mun elämästä. Mitähän mä tekisin noilla rahoilla? Missä edes mulla näkyy ne rahat? Mä oon kerännyt rahaa, sen verran mä tiedän. Tää niinku, mitä? Niinku mitä? Mitä mä teen niillä rahoilla? Mä en tiedä. Mulla ei ole mitään hajoa, mitä mä teen niillä. Mä en vois mitään tehdä, koska mulla ei oo ironia, mun pitäisi sitä päästä hakemaan, mutta kun tuolla on yö, niin tuolla on ihan turhan hazardia olla. Tässä on pakko olla joku idea, että pystyy niin kuin nopeuttamaan tätä yötä, koska tämä on ihan saakelin tylsää katsottavaa teille. Okei, vitja teitä parrakunia on ihan jumalaton määrä. Mä oikein haluaisin lähteä teitä vastaan tappelemaan. Tää spear gun on siinä, tää on periaatteessa hyvä, tää tekee ihan hyvin damagea, mutta noi spearit loppuu tosi nopeasti, eli mun pitäisi niinku farmata ja pitkänä tätä ironia. Onneksi tässä lähellä on tää iron paikka. Come on. Entäs mä laitan extractori siihen? Yes! Nyt mä voin mennä piiloon. Täällä on ilmiselvästi yö, täällä on niin pimeetä. Noin. Nyt se kerää mulle sitä. Nyt se kerää mulle ironia tosta, joka on aika jeba. Joten. Pystyks mä tekemään muuten mitään isompia plant potteja? En, mut large chesteja pystyn. Kyllä, okei, mulla on nälkäkin. Cycling, nälkä on koko ajan. Ja mihin mä tarvisin niinku teipoleita? Okei, mä ymmärrän niinku sisustuksia näihin, mutta mä en niinku silleen ymmärrä. Jos niillä nopeuttaisi tätä yötä, niin olisi kyllä aika hyvä. Okei. Vasarhai, nope. Ei, kiitoksia. Koska musta tää ei oo mitään järkeä, että mä vaan niinku oottelen tässä, että jätkä, heitä ne varusteet pois ja anna olla ihan raossa ja anna yö mennä ohi omalla tahtia, niinku nuku pois, istu alas, pelaa Gameboyta, jos sulla semmonen on, mutta joo, lopetetaan tätä jakso, tää on vähän niinku, no me ollaan opittu paljon, mutta tää on vähän tylsä jakso siinä mielessä, tässä mä en oo paljon kerran tekemään, koska tää yö on saatana koko vitja aivan hemmetin pitkä, joten lopetetaan tämä jakso tähän. Kiitoksia taas, kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, painakaa tykkänappi siellä alhaalla. Arvostaa se todella, jos ette. Muistakaa videota kaverituttavissa kelevä ja muistakaa myös tilata mun korvat, ettei tietää milloin kun minulla tulee uusi video. Nähdään taas ensi kerralla ja se on. Moi moi!